Oma jatkuu sitten Doumilla tuolla sisäareenalla, jossa käydään tämä 7,5 kilometrin hiihto-osuus, kun Kanadan Max Thompson seuraavaksi vuoroon. Thompson on kiertänyt viime aikoina myös maailmankapin kilpailuja, mutta ilman suurempaa menestystä. 88,5 metriä koekierroksella ja nyt Thompson kilpailusuorituksellaan 86,5 metriä. Metrin arvo tässä 134 metrin mäessä on 1,2 pistettä ja tuttu kaava 15 pistettä vastaa minuuttia hiihtoajoissa, joten sen mukaan hommaa lasketaan, kuten on laskettu jo monen aikaa. Kazakstanilla on kaiken kaikkiaan 4 osanottajaa. Kazakstanin päävalmentaja Nikolai Koropjov on tornissa antamassa miehille merkkejä. Aleksandr Gurin hyppäsi 80 metriä koekierroksella. Ja yhtä lyhyen oloinen on myös tämä kilpailusuoritus, 77 metriä tarkalleen. Yksi näistä nuorimmista kilpailijoista tässä tämän päivän kisassa, ikä on 18 vuotta. Anssi Koivurantahan on myös 18-vuotias, täyttää 19 vuotta kesällä, joten vielä on myös mahdollisuuksia sitten kauden päätteeksi maaliskuulla käydä Italiassa nuorten maailmanmestaruuskisoissa. Seuraava Kazakstanin mies Konstantin Sokolenko jo ilmassa, mutta Sokolenko kaatuu pahan näköisesti. Valitettava kaatuminen tähän kilpailun alkuun ja tämä tietysti muuttaa tämän kilpailun aikataulua. Toivottavasti Sokolenko selviää tuosta täräyksestään pienin vammoin. Todella valitettavan pahan näköinen kaatuminen, mutta näyttää siltä, että poika selviää säikähdyksellä. Ja tuo alamäen lumi on onneksi riittävän pehmyt tässä tilanteessa. Voi näin todeta, että sen verran pahan näköisesti mies tulee alas. Tuo vasensuksi haukkaa tonne ja mitä ei ole tehtävissä. Tulee onneksi sen verran lapaluu edellä tuohon rinteeseen, että niska ei ole suoraan vaarassa. Tässä oli samanlaisia piirteitä kuin tuossa Jan Matsokin kaatumisessa Zakopanessa. Mäen maailmankapin yhteydessä tsekki on jo toipumassa tuosta kaatumisestaan. Ja omin jaloin tulee Kazakstanin mies Sokolenko mäestä pois. 50 metriä on hypyn pituus. Pitää kyllä muistaa, että tässä nämä alkupään kaverit ovat niin kokemattomia, että tämmöisiin arvokisoihin on oikeastaan kyseenalaista, että nämä miehet saavat osallistumisoikeuden. On kyseessä iso mäki, mistä tullaan 90 kilometrin tuntin nopeudella. Vähän kisajännitystä ja yritystä enemmän kuin taitoja, niin lopputulos on valitettava usein tuo. Toivottavasti ei kuitenkaan nyt useampaan kertaan tuo. Räntäsade on yltymässä tässä kilpailukierroksen alussa. Dramaattisin kaatuminen, itse täällä monta ole ollut, mutta valitettavin oli tietysti Mikhail Urmanin kaatuminen mäkiharjoituksessa pari päivää sitten. Hän mursi oikean jalan jalkapöytänsä ja Urman on lennätetty jo Saksaan näistä kisoista. Se oli valitettavaa, koska Mikhail Urman on ollut selvässä nousukunnossa, jopa maailmankapin voittokin tälle kaudelle jo, joka saksalaisille viime aikoina on ollut harvinaista, mutta Urman ei ole mukana Saksan mäkijoukkueessa näissä kisoissa. Numerolla 7 Sergei Sharapajev, 71 metriä vain koekierroksella, joten siinä on varmasti tiukka paikka, kun näkee maanmiehensä Sokolenkon X-asennossa tuolla mäen pohjalla ja nyt sitten pitäisi keskittyä omaan suoritukseensa. Jarru päällä, Kazakstanin viimeinen edustaja mäestä tulee alas, eikä tämäkään hyppy ole kovinkaan pitkä. Selkeästi varmistelun makua, että ei tässä niin kuin hyppäämisen kanssa ollut paljon tekemistä. 62 metriä, eli toiseksi lyhin hyppy, kaatuneen Sokolenkon hyppy siis lyhyin 50 metriä. Nyt toivotaan, että tuo latu pysyy liukkaana. Tässä jo Sharapajevin vauhti putosi 86 kilometriin tunnissa, kun 88 kilometrin tuntinopeuksilla on tullut tätä ennen väkeä tornista alas. Vladimir Trachuk, seuraava mies, hän tulee Ukrainasta ja Trachuk hyppää myös lyhyen hypyn. Ehkä tässä hetken kuluttua päästään sitten jo yli 100 metrin hyppyihin, kun
nuorten maailmanmestaruuskisoissakin menestystä saavuttanut tšekin Miroslav Jozak ja Japanin nuorten MM2 Akito Watabe tulee vuoroon. Tämä lumisade valitettavasti vaan tuntuu yltyvän ja ilman muuta vaikuttaa tuohon vauhtimäinen nopeuteen. Edellisellä hyppäillä nopeudet koekierrokset tippuvat 2 kilometriä. Kyllä. Ratsukko jo 77 metriä. Sitten Italian Daniel Munari, mutta hänkin jää tuonne havutusten ulottumattomiin. Eli lyhyt hyppy on italialaisellakin. 23-vuotias Munari oli 38. olympialaisissa kotimaisemissaan Torinossa, Bracelaton mäissä ja siellä hiihtostadionilla. Ja nyt Munarin hyppy vain 83,5 metriä. Sitten kymmenes kilpailija. Hän on nuorten MM-bronssimitalisti sekä sprintin että normaali matkan viime vuoden kisoista Miroslav Jvozák. Täyttää ensi kuun 3. päivä 20 vuotta. Jvozák lähtee sakenevaan lumipyryyn. Ei tule hänenkään hyppyynsä sitä mittaa, joka nähtiin koekierroksella. 106,5 metriä oli koekierroksen hypyn pituus ja nyt vain 86 metriä. Nyt näyttää juuri tällä hetkellä ainakin tälle alkupäälle aika heikolta. Nyt näyttää todella heikolta ja tästä kun on vaikea sanoa, että mitkä nämä tuuliolosuhteet on, mutta vauhtimäen nopeus on kyllä joka tapauksessa hyvinkin kortilla, että nyt jos vastatuulia ei ole enää tarjolla, niin pitkiä hyppyjä ei tulla näkemään tällä kerralla. Yhdysvaltain Brian Fletcher tulee seuraavaksi vuoroon. Hän hyppäsi 103,5 metriä koekierroksella. Fletcher ei myöskään ole tällä kaudella esiintynyt maailmankapin kisoissa. Mutta Fletcher joutuu sitten poistumaan puomilta, eli 10 hyppääjää on saatu tornista alas. Yksi kaatunut hyppy ja loput ovat olleet lyhyitä. Ivan Sobolevia lukuun ottamatta valkovenäläinen johtaa kilpailua 104,5 metrin hypyllä. Ja hänellä on sitten kakkosena olevaan Ivan Pesenkoon 0,5 minuutin kaula. Saa nähdä, mitä tekee kilpailun tuomarineuvosto tässä vaiheessa. Joko ruvetaan siirtämään lähtöpuomia ylemmäksi. Että olosuhteet myöskin tämän kilpailun johtamiselle ovat hankala. Kyllä. Numero 21, Seppi Hursler. Andreas ja Seppi Hursler ovat ahkerasti sveitsiläistä kiertäneet arvokisoja ja maailmankappia, mutta mitään suurta menestystä sveitsiläisille ei ole viime aikoina tullut. Täytyy mennä aina sinne Calgaryn kisoihin asti olympialaistenkin muodossa, kun sveitsiläinen viimeksi löytyy arvokisojen korkeimmalta korokkeelta, eli Hippolyt Kempfin aikoihin. Hippolyt on täällä Sveitsin joukkueen, yhdistön joukkueen lajipäällikkö. On kilpailupaikalla tietenkin kisoja seuraamassa. Ja Sveitsin joukkueessa on mielenkiintoinen uusi nimi Tommy Smith, jonka vanhempi velipoika kilpailee taas Norjan lipun alla. Että molemmat pojat perheineen asuvat tuolla Trondheimissa Norjassa. Ja Janin siirryttyä tähän saatua Norjan kansalaisuuden, niin Tomin veljelle avautuu paikka tässä Sveitsin maajoukkueessa. Mutta juuri tämän päivän kilpailussa hän ei ole mukana, kuten ei myöskään Norjan joukkueessa Jan Schmid. Poikien äiti, hän on hyvin korkeassa asemassa Norjan hiihtoliiton yhdistetyn puolella, eli tuon yhdistetyn komitean puheenjohtaja peräti. Ja siinä tapahtuu sitten lähtöpuomin nosto, eli se nostetaan tuohon 24, siihen samaan kohtaan, jossa se oli koekierroksella, joten kilpailukierros käynnistyy uudelleen. 10 hyppääjää ehti tulla tornista alas, kun ratkaisu tehdään. Saa nähdä, nähdäänkö Konstantin Sokolenkoa tällä kierroksella. Tuskinpa vaan. Urhea mies on, jos tulee vielä toisenkin kerran hyppäämään tuon tällin jäljiltä. Voi olla, että näitä kymmentä
ensimmäistä kilpailijaa ei tornissa odotella, vaan kilpailu jatkuu sitten Brian Fletcherin suorituksella. Hän avaisi tämän uuden kierroksen. Konstantin Sokolenko on tietojen mukaan kunnossa, hänellä ei mitään suurempia vammoja ole, ja jännitetään sitten lopussa, tuleeko hän vielä tähän kilpailuun mukaan vai ovatko kuitenkin mustelmat ja paikat muuten hellinä, ettei hän pysty hyppäämään. Kilpailu lähtee uudelleen käyntiin puomilta 24, joten näin jo heti ensimmäisessä kilpailussa täällä Sapporo-mäissä joudutaan uudelleen organisoimaan tämä lähtötouhu, mutta mitään uuttahan tämä Sapporon osalta ei ole. Tämä ei todellakaan ole mitään uutta, että vähän turhaan hyvinkin meni tämä koekierros tuossa alta pois. Ja tällä hetkellä kuvan ulkopuolelta voi kertoa, että tuolla Vauhtimäessä on iso liuta japanilaisia, taitaa olla joukossa muutama eurooppalainenkin, ja on käynnissä tuon Vauhtimäen putsaus tästä ylimääräisestä lumesta, ja toivottavasti isompiin operaatioihin ei ole aihetta, että kilpailu saataisiin käynnistymään ja läpiviedyksi. Viime vuonnahan täällä käytiin maaliskuun loppupuolella kauden viimeiset maailmankapin kilpailut, ja silloin pelin henki oli vähän samanlainen kuin Chacopanessa puolitoista viikkoa sitten, eli yhteislähtökilpailun mäkiosuutta ei saatu samana päivänä kuin hiihto-osuutta viedyksi läpi, vaan se siirrettiin sitten sunnuntaipäivälle. Ja Hannu Manninen, kuinka ollakaan, voitti tuon kilpailun, kuten voitti myös Chacopanessa puolitoista viikkoa tai kaksi viikkoa sitten. Ja sprinttikilpailu, joka käytiin samana päivänä sunnuntaina, kun tuo yhteislähtökilpailun mäki oli saatu valmiiksi. Sen puolestaan voitti Ranskan Jason Lamy-Chapuy, ja Hannu Manninen oli siinä kilpailussa kakkonen, ja juuri samat tuloksethan Hannulla oli Chacopanen kilpailussa edellisessä maailmankappien viikonvaihteessa. Siellä tornissa Suomen yhdistetyn mäkivalmentaja Kimmo Savolainen takki, ja vasen käsi näkyy siinä kuvaruudun vasemmassa reunassa, ja tietysti Jouko Karjalainen päävalmentaja siinä myös, ja keskellä lippahatussa on Topi Sarparanta, joka on tämän Japanin maajoukkueen hyppyvalmentajana. Kimmo vieressä oli Jari Hiekkavirta, hän on joukkueen fysioterapeutti ja vastaa tästä videokuvauksesta, että Joksalla on tärkeä posti tuossa kuvassa näkyvän tuomaritormin katolla toisella valmentajalavalla ja antaa tietoa tästä tuulitilanteesta, että minkälaiseen rakoihin pojat pääsee hyppään. Juuri tällä hetkellä näyttää siltä, että taivas olisi hieman repeämässä ja jopa sinistä taivastakin näkyy hiukan. Ensimmäinen koehyppää ja päästetään avaamaan latua. Toivotaan, että kaikki menisi nyt mukavasti ja kilpailukierros saataisiin läpiviedyksi ensimmäisenä päivänä, ei mitään siirtoja tule. Toki ensi viikolle on järjestetty vapaata mäestä niin, että näitä siirtojakin voidaan sitten ensi viikolle viedä, mutta kaikki pidämme nyt peukkuja sille, että homma saadaan läpiviedyksi. Siinä yksi kilpailun varteen otettavista tekijöistä, Bill DeMong. Yhdysvallat. Todd Ludwighan on lopettanut uransa. Todd Ludwig kilpaili vielä viime kaudella ja oli Torinossakin mukana, mutta sitten tuli perheen lisäystä ja Ludwig on lopettanut uransa. Toimii tällä hetkellä kiinteistön välittäjänä tuolla Steamboat Springsissä Coloradossa. Yhdysvaltain kuumilla asuntomarkkinoilla. Ja tämä jenkkien porukkahan käytännössä Bill DeMong edustaa Lake Placidin hiihtoseuraa, mutta käytännössä kaikki harjoittelu tapahtuu joukkueen mukana tuolla joko Park Cityssä tai sitten täällä tosiaan Steamboat Springsissa. Tuossa näette 145 metrin kyltin.
Japanilaiskilpailija on saavuttanut 145 metrin viivan täällä, mutta mäkiennätykset hän ovat kaikessa komeudessaan epävirallisia, ja sääntöhän kuuluu sillä tavalla, että vain maailmankapin yhteydessä ja arvokisojen yhteydessä, kilpailukierroksella tai karsintojen yhteydessä hypätyt mitat hyväksytään, ja tässä mäessä 139 metriä tammikuun 24. päivä Martin Schmidt ja Risto Jussilainen 6. helmikuuta 2005. Kilpailu käynnistyy uudelleen. Brian Fletcher saa toisella yrittämällä sitten vuoron tulla tornista alas ja sieltä hän räväyttää, mutta yhtään enempää ei metrejä tule kuin edellä nähdyilläkään, joten Fletcherkin aloittaa vaisusti. 84,5 metriä on uusitun kilpailukierroksen ensimmäisen hypyn mitta. Nopeudesta päätellen nyt ollaan jotakin samassa vauhdissa kuin tuolla paikkierroksella. Näitä sitten vauhti on säädetty tällä kertaa oikein. 19-vuotias nuorten MM-hopeamitalisti viime vuodelta Akito Watabe tulee seuraavaksi vuoroon. Ja Watabe ponnistaa terävästi, lähtee lumisateen keskelle. Saavuttaa kyllä hyvin havutukset tuolla 100 metrin kohdalla, menee ilman muuta kilpailun kärkeen. 100,5 metriä on Wataben hyppy tarkalleen. Hän on hypännyt hyvin täällä harjoituksessa, tuohon pommittanut 115 metrin linjaa, ja siihen nähen odotin kyllä tältä kilpailuhypyltä enemmän, mutta vaikea sanoa näistä olosuhteista, hän ei ollut myöskään mukana koekkeeksi. Mitja Oranic, Slovenia, 103 metriä koekierroksella, lähtee siellä 88 kilometrin tuntivauhdilla ja jää alle 100 metriin kilpailusuorituksellaan. Mitja on myös uusia tuttavuuksia arvokisapuolella, vain 86 metriä on slovenialaisen hypyn pituus. Tämä hiilihappojään käyttö, niin aikaisemmat kokemukset on kyllä kertonut sen, että se vaikutus on noin puoli tuntia, ja tästä on itse asiassa nyt puolitoista tuntia, kun tämä latu on jäädytetty, että pikkusen sillä tavalla huolestuttaa tämä ladun kunnon kesto. Seuraava kilpailija Martin Skopek, Tšekin tasavalta. Hänellä oli jo lähes 90 kilometriä tunnissa vauhtia hyppyripöydällä, mutta hyppy kantaa vain 89 metriä, joten Tšekki ei pystynyt hyödyntämään tätä nopeuttaan hyppyripöydällä. Tuossa nähdään, että oikea suksi aukeaa turhan aikaisin, turhan paljon tuonne oikealle, ja parasta kantoa tässä alkulennon osaamisuksien alla ei ole. Tšekin päävalmentaja on Bohuslav Radzl, ja mäkivalmentaja Vladimir Schmid. Seuraava mies, Martin Skopek. Dejan Blevnik, Sloveniasta, joka hyppäsi pitkän hypyn koekierroksella, mutta ei pääse tällä kilpailusuorituksellaan ihan 110 metriin. B-Cupissa parhaimmillaan Ranskan osakilpailussa kolmantena, ja Blevnik siirtyy kisan johtoon 107 metriä. Toistaiseksi päivän pisin kilpailuhyppy. 16 puolta Blevnikille, ja kilpailun kärkeen komeasti. Mitta oli kyllä pettymys, että hän hyppäsi niin hyvän tuohon koekierrokselle. Oli lupa odottaa kyllä paljon pidempään. Taihei Katoon kilpailut myös B-Cupissa. Japanilainen hyppäsi koekierroksella 13,5 metriä. Ja nyt sitten kilpailusuoritus rauhallisessa asennossa leijailee hieman päälle 100 metriä. 102,5 metriä tarkalleen, joten Blevnik saa pitää kärkipaikkansa. Ei tule tänään olemaan helppoa kyllä kenellekään. Vaikuttaa siltä, että nämä koekierroksella vallineet vastavireet ovat nyt tyyntyneet ainakin toistaiseksi. Tekemään hypotia vaatimattomille mitoille. Kato menee kakkoseksi, Blevnikin jälkeen sitten Watabe kolmantena, ja seuraava mies Erik Frenzel hyppäsi peräti 133 metriä koekierroksella. Tyylikkään näköisesti hän vie
mittansa tuonne 110 metrin päälle, joten tässä on kilpailun uusi kärkimies. Koekierroksen mitasta hänkin jää reilusti, mutta hyvillä vauhdeilla Frenzel kurottaa itsensä 113 metriin. Lentää erinomaisesti, pyrkii aggressiivisesti tuonne eteenpäin ja pitää tuon katseen riittävän alhaalla, että vauhti kyllä säilyy. Ensimmäinen suomalainen on siis Jouni Kaitainen numerolla 22. Erik Frenzel, saksalaisvuorokainen, kisan kärkeen 101,1 pistettä ja 29 sekuntia. Hyvää, kun Tomas Slavik tulee seuraavaksi vuoroon. Maailmankapissa tällä kaudella parhaimmillaan 26. Slavik, Tšekin tasavallan edustaja, oli mukana Torinossa sprint-kilpailu 26. 108,5 metriä, joten Slavik menee kilpailun kakkoseksi. Kuvasta nähtiin hyvin, ponnistus suuntautui hieman pystyyn ja tämä niin tärkeä alkulennon vauhti tippui tuossa ja hyppy ei kiertynyt ihan tuonne ilmapatjan päälle. Pavel Huravi täyttää 30 vuotta huhtikuussa ja nyt vauhtiin Huravi, joka on kiertänyt maailmankappia ja arvokisojakin, mutta ilman suurempaa menestystä. Viime vuonna hän oli Torinon sprinttikisan 31. 107 metriä koekierroksella, nyt 105,5 metriä. Räntäsade on hiljalleen loppumassa, joten se antaisi varmasti toiveita siitä, että tuo latu liukastuisi. Ronny Akkerman on kiipeämässä hyppytorniin. Hänellä on punainen liivi maailmanmestarin merkkinä 2 vuoden takaa Oberstdorfista. Sergei Maslennikov seuraavaksi vuoroon, vasta 43. Torinossa. Maslennikov, joka on urallaan muutaman kertaa voittanut mäkiosuuden yhdistetyyden kilpailussa, mutta mäkikunto on kadonnut. Sitä ei tällä kaudella ole ollut, ei ainakaan siinä mitassa kuin aikaisemmin, mutta hyppy on tähän kohtaan ihan mukava, 113,5 metriä, joten Maslennikov taistelee kärkitilasta Erik Frenzelin kanssa. Tuomareilta 17,16,5 ja yhteispisteet Venäjän Maslennikoville, ne viipyvät vielä. Hän menee ykköseksi Frenzelin ohi 2,1 pisteen turvin ja 8 sekuntia edellä Frenzelia. Sveitsin Seppi Hursler seuraavaksi vuoroon. V avautuu nopeasti hyppyripöydältä lähdettäessä, mutta se ei auta sveitsiläistä pitkään hyppyyn kutakuinkin 100 metriin, 103 metriä tarkalleen. Aika kevyt tämä ponnistus tässä ja hirmu kiireellä tonne hyppyyn matkaan, ja kun hyppyä ei saata nousemaan tuosta linkata ylöspäin, niin lentorata jää kovin matalaksi hyppy lyhyeksi. Jouni Kaitainen istuu puomilla, sprintti, hopeamitalisti Lahden Suomen mestaruuskisoista 1,5 viikon takaa. Ja erittäin hyvä koekierroksen hyppy ja hyvä on myös vauhti hyppyripöydällä. Ja Kaitainen lähestyy 120 metrin juovaa. Tässä on kilpailun uusi kärkimies, 26-vuotias Jouni Kaitainen, Lahden hiihtoseuran edustaja. Komea kilpailu Lahdessa SM-kisoissa sprintissä 17.5-17, 117,5 metrin hyppyyn ja kilpailun kärkeen. Hyvä avaus Jounilta, oikein ajoitettu ponnistus, terävä liike, hän valitti tätä jalan pehmeyttä tässä alkuviikosta, mutta käynti punttisalilla näköjään paransi tilanteen kilpailun kärkipaikka. Andreas Hursler oli Torinon olympialaissa viime vuonna 21. Hyppäsi 110,5 metriä koekierroksella, Kaitainen 120,5 metriä. Ja nyt hieman heikommilla vauhdeilla kuin Kaitainen, sveitsiläinen 10 metrin päälle, ei uhkaa Jouni Kaitaisen asemaa kilpailun kärjessä. 109 pistettä Jouni Kaitaiselle ja 23 sekuntia hyvää kakkosmieheen Sergei Maslennikoviin. Hursler 104 metriä. Sveitsin poika on huomattavasti parempi tässä hiihto-osuudella kuin mäkiosuudella. Mä oon paljon näitä hitaita lihassoluja ja hyppäinen on ollut koko uran ajan aika vaikeaa. Johnny Spillane yllätti monet
vuoden 2003 maailmanmestaruuskisoissa ottamalla sprintin maailmanmestaruuden, mutta sen jälkeen Spillanella on ollut vaikeaa ja tämäkin hyppy on lyhyt. Spillane ei tänään taistele maailmanmestaruusmitaleista. Hyppy on ollut kateissa Johnny-pojalla kyllä pitkin talvea ja Jenkkien pitkä valmistautumisjakso näihin MM-kisoihin ei ole tilannetta parantanut. Hän jättivät Redoksesta lähtien kaikki nämä viimeisimmät maailmankapin kisat väliin. Lasse Otteseen on nykyinen yhdistetyn päävalmentaja Yhdysvaltain edustajilla, kun seuraava heistä Erik Camerota lähtee vauhtiin 39. Torinossa. Camerottakaan ei ole päässyt kovin hyvään vauhtiin. Hän on kertonut tuo B-maailmankappia. Ja parhaimmillaan tällä kaudella A-puolella 30. Oberstdorfin normaali kilpailussa. Lyhyt hyppy 94,5 metriä. Camerotan veljekset ovat myöskin täällä kisoissa mukana. Erikin lisäksi Brent Camerota saa starttioikeuden sitten tänne 15 kisoihin. Nuorten maailmanmestari 6 vuoden takaa Norihito Kobayashi. Kobayashi on vahva hiihtäjä. Mäkipuolella ei välttämättä ihan parhaita, 107,5 metriä koekierroksella. Näin isäntämaan edustaja leijailee 100 metrin paremmalle puolelle. Mutta ei tällä hypyllä olla kärkitaistelussa mukana, 103,5 metriä vai? Kaitaisen 117,5 on kova valuutta tässä vaiheessa kisaa, kun puolet kilpailijoista on hyppynsä, lähes puolet kilpailijoista on hyppynsä tehnyt. Kaitaisen johto siis 23 sekuntia Sergei Maslennikoviin. Seuraava mies tulee Sveitsistä, hän on Ivan Rieder. Kobayashi oli 18. Torinon olympiasprintissä, Rieder 36. Tällä kaudella Riederillä ihan hyviä maailmankapin suorituksia aina väläyksittäin. 12. Ramsa on yhteislähtökilpailussa siinä. Hieman pystyssä asennossa, ikään kuin jarru päällä, hän leijailee tuohon 100 metrin viivalle. Ja missään nimessä tämmöinen hyppytekniikka ei, jos ylipäätään johonkin mäkeen sopii, mutta tähän mäkeen se ei sovi missään nimessä. Että on niin tärkeää säilyttää tämä alkuilmalento nopeus ja suunnata tuo ponnistus riittävästi eteenpäin. Suomalaiset ovat ainakin kehuneet tämän mäen profiilia. Tämähän ei ole sellainen kaivo, josta kummulta lähdetään putoamaan alaspäin, vaan juuri kuten Jyri kertoi. Se tuottaa mukavia lentämisen elämyksiä. François Bro, nuorten maailmanmestareita hänkin viime vuodelta. Ja Bro lähestyy jo 120 metrin viivaa. Sprintin nuorten maailmanmestari tällä kaudella parhaimmillaan 15. Maailmankapissa Lillehammerin normaalikilpailussa. Ja liitelee puolen metrin päähän koekierroksen mitasta, eli 113,5 metriä. Verrattuna tähän Sveitsin edellä nähtyyn hyppyyn, niin näissä tekniikassa oli valtava ero ja myöskin hyppyjen pituutissa 10 metriä hyvä tällä Ranskan Brodin. Toinen ranskalainen heti hänen peräänsä, hän on Mathieu Martinez, joka Jacobanen sprintissä oli 19. Ja massakilpailu 18, eli tuonne 20 joukkoon Martinez pyrkii vain 93,5 metriä koekierroksella. Ja pettymys on tämä hyppy, vaikka se on ihan mukava tähän mennessä nähdyistä 106,5 metriä. Eli sillä päästään jo kyllä 6-7 joukkoon ilman muuta. 16,5 seitsemänneksi Martinez. Ja Hannu Manninen on vetänyt tuon Suomen joukkueen sadettakin ylleen. Rauhallisin askelin Hannu lähtee kohti tornia. Ja erinomainen koekierroksen hyppy alla 129 metriä. Se oli viidenneksi pisin hyppy koekierroksella, kun Sveitsin Roni Heer tulee vuoroon. Terävä ponnistus lähettää miehen 90 kilometrin tuntinopeudella 110 metrin viivan tuntumaan, joten Roni Heer taistelee tässä neljän parhaan joukkoon itsensä 111,5 metrin hypyllään. Ei myöskään Heer uhkaa Jounin kärkipaikkaa. Ja
tässäkin sama perusongelma, että onnistuksen suunta pienessä. Vauhdit hyppyripöydällä alkavat olla 90 kilometrin luokkaa. Jouni Kaitaisella paras vauhti 90,1 kilometriä tunnissa, kun Topi Sarparanta lähettää sitten valmennettavansa Daito Takahashin mäkeen. Daito, joka kaatui Seinfeldissä ja lentää myös täällä pahan näköisesti. Ai ai ai, sentään pahan näköinen kaatuminen Daito Takahashilta. Juuri samanlainen, joka nähtiin Seefeldissä. Silloin hänet kiinnitettiin Innsbruckin sairaalaan. Mitään pahaa vammaa ei ollut, mutta tämä näytti kyllä pahalta. Todella, todella pahalta, ja tämä tapahtuu tuossa heti hyppyriltä lähdön jälkeen lakipisteessä jo. Joten tätä pudotuskorkeuttakin tulee jo ihan eri tavalla kuin aiemmin nähdyllä Kazakstanin miehellä. Ja huhhuh. Kyllä näitä ei mielellään katsoisi kyllä. Ja tässä tietysti on tärkeää se, että mies ei pahemmin sitten liiku, jos murtumia on. Ja tässä nähdään vielä. Vasta virtauksia tulee aika pahasti suksille. Minä kyllä luulen niin, että nyt kävi semmoinen tilanne, että tässä heti keulolta lähtiessä niin side petti. Tämä siteen takakappaleesta tuolla. Kyllä. Se on irti kokonaan irti sieltä, ja eihän tuossa ole hyppäillä todellakaan mitään tehtävissä, että pelkästään toinen suksi on jalassa. Suksi lyö tuonne ja side on irti. Sen jälkeen voimakas kierto ja odotellaan, että mitä tuleman pitää. Näytti jopa siltä, että tuo takaremmi vasemman suksen kannassa ei ollut ollenkaan kiinni, kun hän lähti. Kyllä, vähän siltä näytti, että Kyllä tuota nauhaa varmasti Topi ja muut valmentajat haluaa nähdä, ottaa syyn selville, että mikä moiseen tilanteeseen johtaa. En usko, että puhas huolimattomuus virhe, että olisi jäänyt tämä side kiinnittämättä kenkään. Kertoo myöskin siitä, että kuinka tavattoman tärkeää on, että hyppäjät muistaisivat käyttää tämmöistä erillistä turvanarua vielä tämän varsinaisen kiinnikelleenkin lisäksi. Että liian moni hyppäjistä, 90% ovat käyttämättä tätä turvaremmiä. Ja tähän tilanteeseen tietysti on sanottava se, että sääolot nyt eivät aiheuttaneet tätä kaatumista, vaan tämä oli nyt jonkinlainen häiriö sitten. En tiedä, onko Daito unohtanut tuo remmin laittaa vai onko se irronnut sitten tuossa vauhtimäen aikana sitä. Topi Sarparanta ja päävalmentaja Takanori Konno siellä miettivät. Vaikea uskoa kyllä, että se pystyisi tuossa vauhtimäen aikana irromaan, että irtosko se heti siinä ponnistustilanteessa sitten, ja vai oliko jäänyt kokonaan laittamatta kiinni, että nämä on ne kaksi vaihtoehtoa. Ja tämä on tietysti paha asia Janne Ryynäsen osalta. Jaakko Tallus oli hyppyvuorossa Seefeldissä, kun Daito Takahashi kaatui siellä tuossa tammikuun puolivälissä, ja Tallus oli seuraavana vuorossa, ja hän sanoi, että tuntuu todella pahalta tulla mäestä alas, kun Daito oli kentän pinnassa X-asennossa. Mutta nyt sitten Janne Ryynänen, joka on parhaita miehiä mäessä, ja Janne Ryynänen vetää se yli 120 metriä, joten suomalaisilla on kilpailussa kaksoisjohto. Jouni Kaitainen 117,5 metriä ja nyt Janne Ryynänen 123 metriä. Hyvä Janne, erinomainen hyppiä vielä, kun tähän paikkaan todella alla tuommoinen karmeen näköinen kaatuminen, niin poika pitää päänsä kylmänä ja hyppää täysin normaalisti taitojensa mukaan. Lentohomma on parantunut ja vauhti säilyy. Hyvät teleksit loppuun. Hienoa Janne, kärkipaikka. 16,5 antaa yksi niukkastuomari, eli saksalainen Franz Rabenglück, mutta kyllä tuossa 17,5 oli vähintään se, mikä piti antaa. Håvard Klemetsen seuraavana, norjalainen ilmassa Klemetsenillä tällä kaudella.
välillä jopa hyviäkin mäkisuorituksia 106 metriä koekierroksella, mutta nyt 116,5 metriä, eli suomalaisten kaksoisjohto pitänee, riippuu nyt tuomaripisteistä. Teknisesti liian hätäinen, kiireellä tehty ponnistus, nopeasti levittää nuo sukset tuommoisen H-asentoon ja parasta tämmöistä kantoon tähän lentovaiheeseen ei sukseen alle saa. Janne Ryynänen, Jouni Kaitainen, Håvard Klemetsen siinä kolmen kärki ja sitten vuoroon tulee saksalaisista toinen mies Tino Edelman. Kolme kertaa nuorten maailmanmestaruuskisoja hopeaa vuosina 2004-2005. Tällä kaudella parhaimmillaan 11 ja tuo 11 tilaa tuli Tsakopanen sprinttikilpailussa ja Edelman lähestyy 120 metrin viivaa. Kaatuu tuolla lopussa kaatumisrajan jälkeen, joten tämä ei vaikuta hypyn arvosteluun. 117,5 metriä, sama mitta, jonka Jouni Kaitainen hyppäsi. Ja hänkin kaatuu myöskin sen takia, että tämä side irtoaa omia aikojaan tuosta suksesta. Edelmanin tekniikka vie ehdottomasti paremmin tuonne pieneen mäkeen, että uskon, että hän pystyy parempaan tulokseen sieltä. Pari kertaa Edelmanin hypistä tyylipisteitä. Kisa jatkuu. Ilma on paranemaan päin. Räntäsade on loppunut ja ilma on kirkastumassa ja pieniä tuulenvirreitä tulee, kun yksi parhaista mäkimiehistä Espen Rian tulee vuoroon. Koekierroksella 124 metriä ja nyt näyttäisi siltä, että tälle loppupään ryhmälle parhaille miehille on tulossa myös etuvastaisia tuulia. Sieltä lähtee Rian vauhtiin hyppyripöydällä. Hyppyrin nopeus 90,2 kilometriä tunnissa ja 120 metrin päälle, joten kakkostila on tyrkyllä. Espen Rianille 120 metriä tarkalleen hypyn pituus. Ollaan norjalaiset totuttu näkemään kyllä selvästi parempia hyppyjä ja tässä lentämisessä niin hyvin jää passiiviseksi täällä loppulennon osalta. Ei ollenkaan lennä tuolla ilmapatjan päällä ja tavallaan niin käsijarru pohjassa, käsijarru päällä tuo loppulento ja viimeiset metrit jäävät uupumaan. Kjetil Strandbroten katselee silmä tarkkana norjalaisten hyppysuorituksia. Rian menee kilpailun kakkoseksi. Ryynänen johtaa. 18 sekuntia hyvää Espen Rianiin. Ja sitten Itävallan David Greiner. David Greiner myös sprintin nuorten maailmanmestari ja tällä kaudella parantanut koko ajan. Tsakopanessa on maailmankapissa seitsemäntenä ja komean näköistä hypyn vientiä 125 metrin juovaan, joten Itävallan David Greiner siirtyy sprinttiin maailmanmestaruuskisan kärkeen tämän hyppysen jälkeen. Erinomainen hyppy ja niin kuin harjoitukset tässä viikolla ovat osoittaneet, niin Greiner on koko ajan parantanut otteitaan ja on nakutellut tuohon 125-127 metrin haarukkaan kierros toisensa jälkeen. Pystyy samanlaisen toteuttamaan tässä suurkisa tunnelmassa, niin mikä se mukava. Alexander Diis ja Toni Innauer. Alexander Diis tällä kaudella yhdistetyn päävalmentajaksi Itävallan puolelle tullut. Innauer tietysti lajipäällikkö sekä mäen että yhdistetyn puolella. Greinerin johtopisteet 121,1 ja seuraava mies Bill Demong. Demong, mutta pahasti tulevat sukset kasvoille tuolla hyppyripöydältä lähdettäessä. Se kertoo ajoitusvirheestä, mutta siitä huolimatta Demong vetäisee pitkälle ilman tuota onnistuksen ajoituksen virhettä. Demong olisi pystynyt tässä varmasti huomattavasti pidempään suoritukseen. Kyllä näyttää siltä, että hän tiesi omaavansa mahdollisuudet tässä kilpailussa ja tämä virhe, mitä tuossa hyppyrin pöydällä tapahtuu, niin kertoo tästä yrittämisestä ja kilpailupaineesta. Oberstdorfin normaalikilpailussa Demong oli kärkikahinoissa mukana kisassa, jossa Manninenkin näytti parasta osaamistaan, mutta voittohan silloin meni Itävaltaan ja Felix Gottwaldille. Mario Steher, neljäs Tsakopanen sprintissä, ehkä hänelläkin
Sukset lyövät hieman kasvoille ja vauhti putoaa tuolta hyppyripöydältä lähdettäessä, joten alle 120 metrin hyppy on myös Teherille, vaikka koekierroksella mittaa tuli 123 metriä. Varmasti pettymys Teherille. Selkeästi myöhästyi ja koko tuo vauhtimäen laskuasento oli sellainen, että paino tuli, jäi pikkusen taakse tuolla ja tämmöistä normaali suuntaista ponnistusta ei pystynyt Mario tekemään. David Greiner, Janne Ryynänen, Espen Rian, Tino Edelman, Jouni Kaitainen ja Mario Steher siinä kuuden kärki, kun ranskalaisista Maxime Lahoet tulee vuoroon. Lahoet tällä hetkellä maailmankapissa 11. Tämän kauden paras sijoitus Ramsa on sprintin kolmas tila ja hyvältä näyttää ja pitkälle menee. Ranskalainen hyppää kilpailun kärkeen, ulottaa hyppynsä lähes tuonne 134 metrin juovalle. 129,5 metriä kilpailun pisin hyppy on nähty ja Ranskan Lahoet ottaa kärkitilan. Varmasti sattuu olosuhteet kohdalleen, mutta hienosti poika vie täällä lakipisteen jälkeen tätä hyppyä. Nyt näytetty tätä sivukuvaa. Se oli hyvin sen ilmapatjan päällä ja vauhti säilyy tuolta kummulta tuonne loppuun saakka erinomaisesti. Erinomaisia tuulenvireitä juuri tällä hetkellä mäessä. 10 kärkimiestä vielä jäljellä. Lahoet, Greiner, Ryynänen kolmantena, Rian, Edelman, Kaitainen viidentenä. Siinä kilpailun kärki. Kaitainen siinä ja Hannu Manninen odottaa vuoroaan. Riku Riihilahti tuolta alhaalta tuo tietoa, että mitään murtumia ja näkyvämpiä vammoja ei Daito Takahasilla ole. Selkä on kipeänä, mutta toivottavasti Daito selviää tuosta tilanteesta onnekkaasti. Kuuna Peter Tande, yksi kilpailun ennakkosuosikeista ja koekierroksen parhaista hyppäjistä jo ilmassa. Ja näin Tandekin levittää itsensä mahdollisimman leveään ja optimaaliseen asentoon saadakseen ilmaa suksiensa alle. 127 metriä koekierroksella, nyt 125,5. Hyvää vientiä, hyvin suunnattu ponnistus ja vie tuonne takuun mitoille, mitä Petteriltä on tällä viikolla nähty, jolla saadaan 25 tai 30 haarukka. Kolmas tila Lahoetin ja Greinerin jälkeen ja menee Janne Ryynäsen edelle ja on vajaa parikymmentä sekuntia edellä Ryynästä, kun lähdetään ladulle. Ja sitten yksi kilpailu suurista ennakkosuosikeista. Jakobainen, sprintin voittaja Björn Kirhaisen, koekierroksella 131,5 metriä. Komean näköisesti Kirhaisen vie hyppyään ja vie sen 130 metrin paremmalle puolelle. Björn Kirhaisen on vahvassa vedossa ja tämä kyllä tietää sitä, että hän on Doumin 7,5 kilometrin lenkillä kyllä nyt sellaisessa tilanteessa, että pois alta 134 metriä peräti. Kyllä on löytänyt Björn hyppykuntonsa. Saksan porukkahan oli tuossa 1,5 tunnin ajomatkan päässä Najorossa treenaamassa koko viime viikon ja sieltä sekä Ackermann että Kirhaisen ovat hyppysä kaivaneet. 18 puolta. 17,5 lyödään tauluun tästä hypystä, mutta se on kirkkaasti kilpailun paras ja Björn Kirhaisen menee puolen minuutin erolla johtoon Maxime Lahoetin edelle. Seuraava saksalainen, kolme heitä on peräkkäin. Ronny Ackermann keskimmäisenä näistä, hän puolustaa maailmanmestaruutta. Nelinkertainen maailmanmestari Ronny Ackermann lähtee sieltä, ei suuntaa hyppyä aivan optimaalisesti hyppyripöydältä, mutta hyvä hyppy silti 125 metrin tuntumaan. Ronny Ackermannkin on löytänyt kadonneen hyppykuntonsa kauden edetessä. Näytti siltä, että hieman meni ponnistus niin sanotusti läpi, että liian paljon pyrkii tuonne eteenpäin, voima tuohon hyppyrin pöytään jää tuottamatta, mutta vauhti säilyy ja sen takia hän pystyy saamaan tuommoista mittaa tähän suoritukseensa. Neljäs tila 119,1 pistettä. Ackermann on 47 sekunnin päässä Tanden kanssa Björn Kirhaisenista, kun lähdetään sprintti 7,5 kilometrille. Jos Ackermann on kauden edetessä löytänyt kadonneen hyppykuntonsa, niin puolestaan Haasenai on sen kadottanut. Alkukaudesta Haasenai hyppäsi erinomaisesti ja kun hänet tunnetaan hyvänä hiihtäjänä, niin sehän tuotti tulosta pari kertaa kakkostila maailmankapissa alkukaudesta ja nyt Haasenaikin ilmassa, mutta lyhyt sellaista Haasenain hyppäämistä, jota aikaisemmilla kausilla on nähty.
toisaalta juuri samanlaista hyppäämistä, mitä on nähty tällä viikolla. Ja niin kuin sanoit, niin tykkykunto on mennyt alaspäin tässä kauden edetessä ja tällä kertaa menestystä ei ole tietysti. Björn Kirhaisen ylivoimaisessa johdossa 134 metriä, pisteet 130,8 ja Maxim Lahörd 129,5 metriä, 123,9 pistettä. Ja nyt peukut pystyyn. Kuusamon eräviikkojen Anssi Koivuranta kärsii vatsataudista, kun lennettiin tänne Japaniin, mutta se tauti on takana ja toivotaan, että Anssilla on ja vartta ja vetää pitkälle lähelle 134 metriä myös. Tämän kilpailusuorituksensa Anssi Koivuranta on mitalitaistelussa täysillä mukana tämän hypyn jälkeen. Komea lento yli 130 metrin ja lähelle Kirhaisenin lukemia. Kyllä Anssi Rautanen kisamies, niin puhasta tekniikkaa tässä hyppyrin pöydällä ja pystyy tekemään reissun parhaan hyppynsä oikeaan paikkaan. 131 metriä, turha ei Kimmo Savolainen siinä ole hyppyyn tyytyväinen. 18, 3 kertaa, 2 kertaa, 17 ja puoli. Anssi Koivuranta kilpailun kakkoseksi 16 sekunnin päähän saksalaisesta Björn Kirhaisenista. Kirhaisen ja Ackermann lyövät kättä. Viimeinen mies tornissa ennen uusijoita tietysti Hannu Manninen ja hän on jo kohta hyppypaikalla. Idien lempientä Usva on jälleen tulossa Okurajaman mäen ympärille, mutta toivotaan, että olot säilyvät nyt tasaisina myös loppupään kilpailijoille. Kärkimiehistä 5 jäljellä. Heistä seuraavana Felix Gottwald, joka voitti olympiakultaa Torinossa sprinttimatkalla, on vuorossa ja sieltä Felix lähtee vauhtiin. Aina suurkilpailussa hyvässä iskussa. Gottwald ehkä pulmikkaassa asennossa vie hyppyä, mutta vie hänkin pitkälle 125 metrin tuntumaan. Ja kun Gottwald on hyvä hiihtäjä ja hyvä peesaaja, niin Gottwaldkin rakentaa itselleen tähän maailmanmestaruustaisteluun erinomaisen paikan. Hurja kisa tiedossa, ainakin näiden kavereiden osalta, jotka nyt ovat hypänneet. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä Felixin hypystä on oltava hyvät vastavireet tuolla, että sen verran kulmikkaassa asennossa kaveri lentää, että ei tämän tekniikan puolesta ihan noille pituuksille pitäisi päästä. Seitsemäs tila Felix Gottwald 52 sekunnin päässä Björn Kirhaisenista. Ja Felix on kyllä parempi hiihtäjä kuin Kirhaisen, mutta hyvä paikka juuri tällä hetkellä Kirhaisenilla. Miten tämän jälkeen, kun Ranskan Jason Lamy Chapuis, hyvä mäkimies ja hyvä hiihtäjä, tasainen kilpailija tulee ja vierittää itsensä hänkin 120 metrin paremmalle puolelle, mutta tämä ei ollut missään nimessä ranskalaisen parasta mäkikuntoa, jota on nähty. Metrejä olisi pitänyt tulla enemmän, jotta Lamy Chapuis olisi kärkitaistelussa mukana. Ei huonoa tekemistä. ...125,5 metriä, Lamy Chapuis menee viidenneksi 47 sekunnin päähän kärjestä. Ja Christophe Bieler, joka on ollut yksi parhaista mäkimiehistä kauden aikana, saa punaista merkkiä. Juuri tämä sama tilanne oli myös koekierroksella silloin, kun nämä parhaat miehet olivat tornissa. Kolme heitä on siellä jäljellä. Merkki tuli ja miehet komennettiin puomilta pois. Björn Kirhaisen kisan johdossa odottaa alhaalla jännittyneenä. Jääkö hän kilpailun kärkeen tämän mäkikierroksen osalta? Hän voitti myös Zakopanessa mäkiosuuden. Sai 131,7 pistettä, nyt pisteitä tästä hypystä 134. Christophe Bieler toisen kerran puomilla. 117,5 metriä vain Bielerin koekierroksen hyppy. Varsinkin Seefeldin ja Ramsaun kisoissa tutuissa kotimäissä Christophe Bieler osoitti olevansa ykkösmiesmäessä, mutta nyt jälleen tuulilukemat, ne pyörähtävät taaksepäin ja tällaiseen takatuuleen Bieleriä ei lähetetä. Kyllä nyt kilpailujohtokin tietää tämän, että näille jäljellä oleville kavereille Bieler, Muuan, Manninen täytyy pystyä takaamaan samanlaiset olosuhteet kuin tuossa äskettäin nähtiin tämä viimeinen 10 hyppääjää. Siinä vaiheessa oli selkeitä vastavireitä ja
hyppyjen pituudet tämmöiseen kilpailuun sopivia. Ja nyt on käytettävä vaan aikaa ja uskallettava käyttää aikaa siihen, että nämä jäljellä olevat parhaat kilpailijat pääsee tasapuolisiin olosuhteisiin. Se on tietysti vaikea tehtävä, kun luonnon armoilla ollaan, mutta toivotaan, että kolme jäljellä olevaa huippumiestä maailmankapin ja kolmen kärki myös saa hyvät tuulet hyppyihinsä. Ja Bieler ilautuu jo kolmannen kerran puomille ja on valmiina sieltä lähtemään. Björn Kirchheisen johtaa Anssi Koivuranta kisan kakkonen 16 sekunnin päässä Kirchheisenista. Sitten Ranskan Maxime Lahoud, David Greiner neljäntenä ja viimeksi hypännyt Jason Lamy-Chapuis kilpailun viidentenä yhdessä Ronni Ackermannin kanssa. Siinä Magnus Muuan, joka täällä harjoituksissa on valitettavasti ollut vaisu. Mäki ei sovi Muuanin hyppytyylille. Nyt alkaa olla vihreää sen verran hyvännäköisessä asennossa, että varmasti Bieler kohta hyppyluvan saa. Ja ennen kaikkea me pidämme peukkuja pystyssä nyt sitten Hannu Manniselle. Nyt sieltä ainakin yksi kilpailija lähtee puomilta. Onko tämä sitten koehyppääjä, jota ei näytetä? Todennäköisesti. Koehyppääjä pistettiin välillä avaamaan latua ja Bieler saa hänen jälkeen sitten vuoronsa. Valmentaja lavalla odotetaan jännittyneenä tilanteen kehitystä. Alexander Dies nostaa lippunsa, joka kertoo siitä, että tuulevireitä on. Juuri tässä selostuskoppimme kohdalla liput, kansakuntien liput hulmuavat komeasti kohti Okurajoman mäen vauhdinottopaikkaa. Ja sieltä se merkki tulee. Ja niin Bieler irroittaa otteensa. Mäkimies vailla vertaa, Christoph Bieler tällä kaudella kolme maailmankapin osakilpailuvoittoa. Hyvältä näyttää Bielerin hyppy ja kanteita kantoa tulee, mutta sitten se loppuukin yhtäkkiä kesken siihen 120 metrin kohtaan, joten Bieler ei ihan parhaita tuulia tähän saa ja taitaa siinä näyttää kansainvälistä merkkiä tuolla montun pohjalla hyppynsä jälkeen. Tämä näytti siltä, että tässä kummulla oli vastavireitä tuolla, niin kuin tuossa suksen käyttäytymistä nähdään, mutta sitten täällä loppulennossa niin onkin täysin tyhjää ja tää aina hetken aikaa kestää ennen kuin mäki tavallaan täyttyy, että uskoisin, että tässä paremmat oltavat ja toivon niin, että on sitten Muuanalle ja ennen kaikkea Hannulle. Siinä menee mielenosoitus Christoph Bieleriltä tuomaritorniin. Bieler tässä vaiheessa vasta 15 ja jo minuutin ja 45 sekuntia jäljessä Björn Kirchheisenia. Magnus Muuan seuraavaksi puomille ja hänen jälkeensä sitten Hannu Manninen. Magnus Muuan, hopeamitalisti Torinon sprinttikilpailusta. Georg Hetti, joka oli bronssilla, ei mahtunut Saksan joukkueeseen olympiavoittajan. Normaalikilpailun olympiavoittajan kunto on tällä kaudella ollut varjo edellisistä vuosista. Magnus Muuan on voittanut myös kaksi maailmankapin osakilpailua tällä kaudella. Mutta hyppykunto ei ole ollut paras mahdollinen harjoituksissa, eikä myöskään maailmankapin viimeisissä kisoissa. Punainen nuoli vastavirtauksia siellä loppulennossa on liikaa, mutta nyt juuri olisi ollut sitten aika sopiva hetki lähettää Muuan vauhtiin. Sumu ja kosteus on hiljalleen hälvenemässä myös Vauhtimäen ympäriltä. Se kertoo siitä, että tuulenvireet ovat yltymässä. Ennen kaikkea on tärkeää, että näitä vastavireitä on tuolla loppulennon osalta, että mieluummin sellainen tilanne, että tuo kumpu on aavistuksen verran rauhallisempi, ei kuitenkaan ihan kokonaan tyhjä, ja sitten vastatuulen voimista tuota loppua kohti hyppäille paras paikka tehdä suorituksensa. Hannu Manninen ja Magnus Muuan. Maailmankapin ykkönen ja kakkonen. Christoph Bieler, hän kävi maailmankapin johdossa pariinkin otteeseen, mutta Manninen on sitten vallannut keltaisen liivin edellisten kolmen vuoden tapaan itselleen viimeisissä kilpailuissa ja Magnus Muuankin on tullut Bielerin edelle. Björn Kirchheisen, Felix Gottwald, Jason Lamy-Chapuis, Christoph Bieler, Magnus Muuan ja Hannu Manninen ovat tällä kaudella yltäneet maailmankapin voittoa. Viime kaudellahan Hannu otti maailmankapin voittoja peräti 12 ja voitti maailmankapin ylivoimaisesti kolmannen kerran peräkkäin urallaan. Ja jälleen lähtee sitten koehyppääjä tuonne ladulle pitämään ladun auki, kun norjalaisten pieni
Kannustusryhmä odottaa Magnus Muuanin kilpailusuoritusta. Yleisöä on Okurajaman mäen rinteillä vain kourallinen. Ja Magnus Muuan jälleen sitten puomilla. Kaksi ratkaisevaa suoritusta kilpailun kannalta. Björn Kirhaisen kisan kärjessä. Anssi Koivuranta, kuusamolainen, komeasti kakkosena 16 sekunnin päässä Kirhaisenista. Ja 12 sekuntia on sitten Koivurannasta Maxim Laöttiin. Eli Anssilla on erinomainen asema. Nyt tulee vihreä merkki Magnus Muuan varten otettavista kilpailijoista. Viimeistä edellinen Magnus Muuan hyppyripöydällä ja saa siinä sukset asentoon. Hyvä vauhti hyppyripöydällä ja pitkälle menee 120 metrin paremmalle puolelle. Eli tämä oli kyllä Muuanilta yksi parhaista suorituksista tämän viikon aikana tässä mäessä. Pari metriä mittaa lisää tähän koekierroksen suoritukseen. Nyt ei voi muuta toivoa kuin Hannulle samanlaista tuulirakoon kuin oli Magnus. 125 metriä, 17.5-18 Magnus Muuanin hypyn tyylistä. Ja norjalainen iloitsee itsekin. Hän onnistuu sprinttikisan mäkiosuudella odotusten ylikin varmasti. Valitettavasti punainen grafiikka tulee siihen nuoleen. 45 sekuntia ja nyt se tulee, se vihreä valo. Ja juuri tällä hetkellä näyttää kaikki hyvältä onnistuneeseen hyppysuoritukseen. Peukut pystyyn. Hannu Manninen, viimeinen mies, maailmankapin johtaja, hyvässä vauhdissa ja tulee pitkälle ja venyttää pitkälle 125 metriin. Ja tämä takaa kyllä sen, että Doomissa eletään tänään hienoja hetkiä, kun hiihto-osuus 7,5 kilometriä on tulossa tasan 125 metriä. 17.5 tulee arvostelutuomareita. Hannu Manninen on täydessä kultajahdissa mukana. Hyvä Hannu, erinomainen suoritus kerta kaikkiaan. Loistavaa. Tuommoisen pitkän odottamisen jälkeen pystyy mies tekemään reissun parha hyppysä ja sijoitus tällä hetkellä 9. Kilpailu alkaa. Björn Kirhaisen lähtee ladulle ja etumatka Anssi Koivurantaan on 16 sekuntia. Näin saa Anssi Koivuranta lähtömerkin, lähtee 16 sekuntia Kirhaisenin perään ladulle. Ja heti hänen perä sitten seuraava mies, Ranskan Maxim Laert, joka oli ihan parhaita hiihtäjiä, joten voi olla, että Laert ei tänään taistele mitaleista, mutta mene ja tiedä, voihan täällä tulla uraana täysosuma suoritus ja se johtaisi sitten mitaliin. David Greiner on parantanut mäkiosuudella kilpailulta ja hiihtokin sujuu mukavasti. Greiner lähtee 39 sekuntia Kirhaisenin perään. Sitten seuraava ryhmä, jossa on 4 hiihtäjää ja heidän peräänsä sitten Hannu Manninen, joka pyyhkäisee matkaan 49 sekuntia tuon Lamisha Pui Ackerman Tande Muuan ryhmän jälkeen ja siihen samaan ryhmään yrittää sitten Felix Gottwald tunkeutua mukaan. Nyt on ladulla jo sitten minuutin ja yhden sekunnin takaa jo asemalla lähtenyt Janne Ryynänen. Seuraava mies on Espen Rian. Hyvä mäkimies, ei ehkä onnistunut tänään parhaalla mahdollisella tavalla mäessä. Hän lähtee seuraavaksi ladulle 1.19 eroa. Sitten Tino Edelman ja kohtaa myös Jouni Kaitaisen vuoro. Siinä pyyhkäisee Jouni Kaitainen, joka puolitoista viikkoa sitten Lahden Suomen mestaruuskilpailuissa otti komeasti hopeatilan. Ja erittäin vahva hiihto Jouni Kaitaiselta ja mäkiosuuskin on ollut hyvä. Sitten Marius Teher. Ovat Klemetsen ja Christoph Bieler ja nyt ovat jo sitten kaikki tekijämiehet varmasti ladulla, kun 1.45 on kulunut lähdöstä ja tässä ensimmäisiä nousuja vetää Saksan moninkertainen nuorten maailmanmestari Björn Kirhaisen. Olisiko tänään sitten jo aikuisten arvokisa voiton vuoro? Tämä olisi toinen nousu tällä lenkillä. Nyt on pieni lasku, sen jälkeen käännytään tuonne oikealle kolmanteen töntäreeseen. Tehdään pieni lenkki ja tullaan kohti tätä stadikkaa ja viimeistä nousua. 900 metriä on menty kohta kilometri ja nyt kello käy sitten eroa seuraaviin, eli Anssi Koivurantaan ja Maxim Laertiin. Siinä Kirhaisen laskee jo ensimmäisiä laskuja. Niin kuin nähdään, tässä koko ajan joutuu töitä tekemään. Paljon näitä tasamaa osuuksia. Anssi Koivuranta tulee tässä
väliaikapisteille ja valitettavasti ero kärkeen on kyllä kasvanut aika lailla. Girhasin näyttää olevan vahvassa vedossa myös hiihto-osuudella ja hänen suksensa näyttävät luistavan vahvaa vauhtia. Siinä Maxim Lahert numerolla 3, sitten David Greiner hänen perässään, sitten Jason Lamy Chapu ja siinä tulee Hannu Manninen. Manninen on 44 sekuntia perässä, eli on ottanut 5 sekuntia ensimmäisen kilometrin aikana kiinni Björn Girhasenin etumatkaa, eli työtä on paljon vielä, mikäli Hannu Manninen haluaisi tämän miehen päärahan tänään ottaa. Girhasen tekee voimakkaasti töitä ja lähestyy jo Domin sisätiloja tuolta mäestä, jonka olemme kahden päivän aikana nähneet aiheuttavan muutaman pahan kaatumisenkin. Varsinkin jos tässä on isompi ryhmä yhtä aikaa laskee tuohon, niin sinne pientä tönimistä saattaa olla havaittavissa, mutta ei se Hannu ainakaan, joka ensimmäisen sinne tulee lipeämään, näin uskomme. Ja kyllähän tuo Hannun alku oli varsin lupauksia antava ja ennen kaikkea kiinnitti huomiota tähän Felix Kodvaltin tulon sinne väliaikapisteelle, niin hän oli pikemminkin jäänyt siinä ja se on tärkeä seikka pitää Felix pois tästä ihan kosketuspinnalta. Ensimmäinen kilometrin ja 875 metrin lenkki on Girhasenilta kierretty, eli 4 kertaan tämä latu pyöräytetään ja näin saadaan sitten väliajat. Koivuranta on 27 sekuntia suurin piirtein tänne Domin sisään tultaessa Girhasenia perässä. Ja tietysti jännitetään sitä, mikä on Hannu Mannisen tilanne. Hannu Manninen on tässä vaiheessa jo kilpailussa 4. Ja on siinä ottanut jo David Greinerin kiinni. Ja eroa on 40 sekuntia Girhaseniin. Hyvä paikka Hannulla hiihtää. Siinä on Magnus Muuan, joka tekee tällä hetkellä töitä. Ja toivotaan, että tämmöinen työjako tässä säilyy. Ja Girhasenin selkä tulee pikkuhiljaa vastaan. Anssi Koivuranta, hän on kiertänyt 1,9 kilometriä ja kello käy, väliaika loksahtaa siinä, 28 sekuntia Koivurannalla eroa Girhaseniin, joten eroa on tullut 12 sekuntia lisää. Sitten tulee Muuan ja Manninen, eli Koivurannan jälkeen Muuan 30 sekuntia, Manninen 39 sekuntia, jäljessä sitten Gottwald, Greiner, Chapuis, Lahert ja Tande. Eli suurin piirtein sillä tavalla mennään kuin oletettiinkin ja tuossa nousussa näytti ainakin siltä, että Hannu Manninen olisi nyt ohittamassa sitten Magnus Muuanin. Mutta pelottavan kovaa kyllä Björn Girhasen menee. 10 sekuntia tällä kierroksella oli Hannu saanut eroa kiinni. Hyvä alku edelleen, on sitä mieltä, että erinomainen alku Hannulta ja tässä 3. ja 4. kierros on ne ratkaisevat niin sanotut kuoleman kierrokset, että kyllä Hannu hyvävoimaisen näköisesti nousee tätä mäkeä ja tästä kuvasta katsoisin, että Magnus Muuani on vähän ahtaammalla, mutta nyt on myöskin Felix Kodvalt noussut tähän samaan kelkkaan ja tämä juna tulee kyllä tekemään rajusti töitä, mutta sen sijaan Ackermannilla on vaikeuksia. Hänellä on vaikeuksia, kyllä on vaikean näköistä polkemista tässä. Ei pysty uusimaan maailmanmestaruuttaan, mutta Ackermannilla on arvokisa menestystä jo vaikka muille jakaa ja vaikkapa juuri Hannu Manniselle. Janne Ryynänen on 11.1.25 ero kärkeen, Jouni Kaitainen 13.1.35 ero kärkeen. Ja siinähän suomalaiset 4 olivatkin. Runsaat 6 minuuttia on Girhasenin lähdöstä kulunut ja edelleenkin saksalainen menee hienoa vauhtia, mutta jos vertaillaan tuohon 2 viikon takaiseen Sakopainen hiihtoon, niin suurin piirtein samaa vauhtia molemmat sekä Girhasen että Manninen menevät. Ero tällä kertaa Mannisen kannalta 10 sekuntia pienempi kuin Sakopaanessa ja toivotaan, että se tuottaa tulosta. Nyt on 2 suomalaista jo sitten 2. ja 3. tilalla. Siinä numerolla 10 Felix Kodvalt, joka tekee hartiavoimin töitä Magnus Muuanin selän takana. Vajaan 2 kilometrin lenkki ja siinä Anssi Koivuranta, 2 kilometriä on hiihdetty ja Anssi Koivuranta on otettu kiinni, eli 33 sekunnin etumatka, joka Koivurannalla oli Manniseen, sen Manninen on ajanut nyt kiinni ja tässä nähdään, että Manninen on 33 sekunnin päässä Girhasenista. Eli kyllä mielellään näkisi, että tuo ero vieläkin nopeammin hupenisi Girhasenin ja Mannisen välillä, mikäli Hannu aikoo taistella tänään siitä kaivatusta ja himoitusta kultamitalista, mutta kyllä varmasti Hannulle tänään minkä värinen mitali tahansa kelpaa.
kyllä varmasti. Ja Roni Ackermann, niin hän on yleensä ollut vahva näillä nousuosuuksilla, mutta tänään on jotakin pielessä, tuo hiihto ei ollenkaan normaali. Tässä tulee Björn Kirhaisen kohti domia. Se tiukka lasku, vaativa lasku, hyvältä näyttää Björn Kirhaisenin vauhtia ennen kaikkea. Tuo luisto suksissa, se on mainiota. Vuonna 2002-2003 kolme kertaa nuorten maailmanmestaruus ja MM-kisojen kakkonen normaalimatkalla 2005. Siinä ovat nuo saavutukset, jotka Kirhaisenilla ovat, ja mielellään hän nämä nuorten maailmanmestaruutensa nyt vaihtaisi aikuisten maailmanmestaruuteen sprinttimatkalla. Kakierrosta puolimatka on Kirhaisenilla hetken kuluttua täynnä, 7,5 kilometrin sprinttihiidosta. Ja ei ihan vielä tässä vaiheessa puolimatka, mutta lähes, koska tässä vielä loppusuora hiidetään ja siellä puoli kierrosta tätä stadionaluetta jäljessä Hannu Mannisen vetämä ryhmä, jossa ovat siis Muuan, sitten Kotvalt ja Anssi Koivurantakin vielä mitalitaistelussa. Komeasti nuorukainen mukana. 2 vuotta sitten sprinttikisassa Koivuranta oli paras suomalainen kuudentena. Se oli hieno komea suoritus silloin 16-vuotiaalta nuorukaiselta. Ja Manninen, siinä kello käy. Ero on edelleenkin tuo 30 sekuntia, joten kyllä Björn Kirchheisenin suksissa on juuri tällä hetkellä sellainen luisto, että muilla on tekemistä hänen kiinni ottamisekseen. Porukka otti 10 sekuntia taas Kirhaisenia kiinni, että edellisellä kierroksella 39 sekuntia vastaavassa paikkaa ja nyt 29. Tietenkin ero vaikuttaa aika isolta vielä, että hyvä. Siellä edellisessä vertailupaikassa, joka oli tätä ennen, siellähän tuo ero oli suurin piirtein tuo puoli minuuttia, eli Kirhaisenilla on tuollainen, jos nyt tasaisesti lasketaan, niin 10 sekunnin kaula, kun tullaan maalialueelle, jos vauhti pysyy tällaisena, mutta toivotaan, että se tuolla neljän hengen porukalla, jossa ovat siis Manninen, Muuan, Gottwald ja Koivuranta, paranee. Roni Ackermann 56 sekunnin päässä, samoin David Greiner, Lahöt 57 sekuntia, Tande 57 sekuntia, Lamy Chapuis 10. 58 sekunnin päässä johtavasta Kirhaisenista ja takajoukossa jo katsellaan kyllä siihen malliin, että nyt alkaa vauhti hiipua. Siellä ovat hitaammat Kazakstanin miehet tulossa jo muiden jaloille. Anssi Koivuranta on hiitänyt erinomaisesti ja saman tien Janne Ryynen tulee väliaikapisteellä. On 1.39 kärkeä jäljessä, sijaluku 12. Anton Kankenov Kazakstanista on numero 44 ja saman maan Alexander Gurin siinä numero 45, jonka Kirhaisen juuri ottaa kiinni. Ja vaikeuksia on hänelläkin tässä lumimylläkässä työntää sauvoillaan. Lumi alkaa möyhentyä jo 46 urheilijan alla sellaiseksi puuroksi, että varmasti tiukkaa tekee. Kirhaisen johtaa kilpailua. Hän johti mäkiosuuden jälkeen kilpailua Hannu Manniseen nähden 49 sekunnilla. Ja tuo ero on nyt kutistunut lähes 20 sekunnilla. Siinä Kazakstanin hitaammat miehet tulevat vastaan. Ja nelikko, jota vetää Hannu Manninen, yrittää tavoittaa 4,7 kilometrin kohdalla sekunteja jälleen kiinni. Näyttää siltä, että Muuanilla ja Hannu Mannisella on parhaat sukset tästä nelikosta. Ja kello kertoo. Se kertoo sitä, että jälleen on otettu hieman kiinni Karkulaisen etumatkaa. Sitä on otettu noin 6 sekuntia. Manninen 24 sekuntia, Muuan, Gottwald, Koivuranta viidentenä. Kaksi suomalaista viiden parhaan joukossa. Ja täällä tulee Ronni Ackermann, puolustava sprintin maailmanmestari. Ja pissään hänellä on David Greiner. Ja on siinä Petter Tandea ja muitakin miehiä, jotka yrittävät sitten kuudetta tilaa valloittaa. Erinomaisesti Anssi pysynyt tässä nelikon mukana. Ja kyllä tässä tietenkin vaarallisia kavereita on sekä Muuan että Gottwald, äärettömän vaarallisia kavereita. Myöskin tälle viimeiselle kierrokselle uhkaamaan tätä mitalin ottamista, mutta toivotaan parasta. Mutta nyt kyllä pitäisi Karkulaista Kirhaisenia ottaa enemmän kiinni tällä kierroksella, koska kilometrit alkavat loppua. Nyt tullaan sitten 5,7 kilometrin väliaikapaikalle, kun Kirhaisen tulee kärjessä kohti doumia. Pientä väsymisen merkkejä tietysti on, kun katselee tätä, kuinka hän ottaa alamäen kaarteet tullessaan. Ja henkeäkin haukkoo
Sapporossahan ollaan lähes meren pinnan tasolla, joten suuria ongelmia ei tietysti siinä mielessä ole näiden korkean paikan hommien kanssa. Ja Hannu Manninen näyttäisi nyt ottavan Muuanin kanssa sellaisen peesin, jolla otetaan karkulaista kiinni. Toivotaan, että takaa jo tuottaa toivotun tuloksen. Mannisella on jo hyvä näköetäisyys karkulaiseen Björn Kirchhaiseniin. Ja kun Kirchhaisen on tuolla stadion alueen suoran päässä, Manninen tulee jo noin 200 metrin päässä yhdessä Muuanin kanssa. Välimatka kutistuu koko ajan. Viimeisen kierroksen tämä ensimmäinen puolikas on se, missä ero on kiinni otettavissa, jos ylipäätään otetaan, mutta kyllä näyttää hieman Kirchhaisen meno jo puutuneen raskaalta tässä väliaikapisteellä. Kyllä näytti siltä, että nyt on kaikki mahdollisuudet Hannu Mannisella siihen elämän suureen jättipottiin, jota hän on niin monta kertaa havitellut ja unelmoinut. Maailmankapin hän on voittanut 3 kertaa urallaan peräkkäin. 14 sekuntia on tuota etumatkaa ja sitä hän on suurin piirtein sitten siellä seuraavalla väliaikapaikalla enää vajaa 10 sekuntia, jos tasainen taulu ja tasainen vauhti tässä säilyy. Manninen 14 sekuntia, Muuan 14 sekuntia, Gottwald 21 ja Koivuranta 22 sekuntia perässä johtavaa Björn Kirchhaisenia. 5 miestä ohittanut väliaikapaikan, eli vielä 3 kierroksen jälkeen sitten viimeinen ratkaiseva lenkki myös puolustavalla maailmanmestarilla Ronny Ackermannilla, joka on kilpailussa 6. 54 sekunnin päässä. Sitten Grainen, Lamisha, Puitan, de la Hurt, ranskalaiset ovat 10 joukossa myös mukavasti. Ja seuraavaksi sitten pari suomalaistakin ilmaantuu jälleen stadion alueelle. Mutta nyt seurataan jännityksellä viimeistä kierrosta. Viimeistä 1800 metrin kierrosta, jossa Björn Kirchhaisen tekee kovasti kärjessä töitä. 23-vuotias Björn Kirchhaisen, moninkertainen nuorten maailmanmestari. Ja vähän näytti siltä, että siellä Suomen huolto olisi työntämässä sauvoja suomalaiskilpailijalle. Toivottavasti kyllä, ei ainakaan Hannu Mannis. Kyllä puhki Kirchhaisen, aivan hapoilla on mies. Pyöritteli päätään tuossa ja saa nähdä, miten viimeiset näihin 2 nousuun jaksaa. Ja sieltä tulevat ajajat, Hannu Manninen ja sitten Magnus Muuan. Hannu Manninen, nyt lähtee Hannu Manninen polkemaan sellaista vauhtia. Siinä on kultaista lentoa. Karkulainen Björn Kirchhaisen on ajettu kiinni. Myös Magnus Muuan tulee juuri tällä hetkellä sellaista vauhtia, että voi olla, että siinä on vielä Hannu Mannisella tekemistä, vaikka saksalainen onkin saavutettu. 3 kärki. Onko sitten Kirchhaisen jo niin puhki, ettei mahdollisesti tänään saa edes mitallia? Se jää nähtäväksi. Hannu Manninen on 6,6 kilometrin kohdalla siirtymässä kilpailun kärkeen. Ja nyt hän siirtyy kärkeen. Kirchhaisen ei voi sille mitään. Magnus Muuan yrittää vielä tehdä vastarintaa. 1,5 sekunnin päässä ovat kärkimiehet Manninen ja Muuan. Kirchhaisen on lyöty. Kirchhaisenin Jakobainen urotyöt ovat muisto vain 2 viikon takaa, kun Hannu Manninen on kärjessä. Tavaarisen näköisesti tulee Magnus Muuan perässä. Nyt passataan, säästetään voimat tähän loppusuoralle, jossa Hannu on ehdottomasti vahvempi kuin Magnus Muuan. Toisaalta tuossa seuraavassa alamäessä peisistä on mahdollisuus laskea ohi ja yrittää karkuun, mutta en usko, että Magnus sitä yrittää. Kaikki jää tähän viimeisen loppusuoran varaan. Jos tuosta olisi jotakin ilmeistä pystynyt lukemaan, niin kyllä näytti siltä, että Hannulla on vielä varaa, mutta kyllä näyttää Magnus Muuanillakin olevan varaa. Nyt lähdetään taistelemaan sitten kultamitalista maailmanmestaruudesta, siitä, josta on unelmoitu, josta on uumoiltu, mutta ainakin se puuttuva henkilökohtainen arvokisa, mitali, se on Hannu Manniselle tulossa. Magnus Muuan tekee nyt tiukkaa vastarintaa sille, etteikö Hannu Mannisesta tulisi näissä kisoissa ensimmäistä kertaa urallaan maailmanmestari ja arvokisa, henkilökohtainen arvokisa voittaja. Toki nuorten maailmanmestaruuksia Hannullakin on 2. Muuan tekee vielä vastarintaa, tullaan Doomin luukusta sisään sisätiloihin.
Muutama tuhat henki seuraa tätä jännitysnäytelmää, jossa Hannu Manninen on kärjessä. Muuan yrittää tulla. Tämä on kuin sprintti kahden päivän ajalta täällä. Nyt on kysymyksessä yhdistetyn sprintti ja Hannu Manninen on elämänsä unelman täyttymyksen edessä. Siihen on enää 120 metriä. Mennään takakaarteessa. Tullaan viimeiselle suoralle. Hannu Manninen ottaa hyvin ajolinjan ja lähtee polkemaan. Muuan tulee vielä vierelle. Hannu pistää vauhtia ja Hannu ottaa maailman mestaruuden! Maailman mestari Hannu Manninen! Hyvä Hannu! Mahtavaa! 15 arvokisan starttia. Se tarvittiin maailmanmestaruuden saavuttamiseen, henkilökohtaisen arvokisa kultamitalin saavuttamiseen. 45 maailmankapin voittoa ja nyt Hannu Manninen, Rovaniemi on maailmanmestari. Ja Björn Kirkaisen mäkiosuuden ykkönen tulee maaliin. Vielä mitalimiehenä kolmantena Janssi Koivuranta komeasti säästää tätä suomalaispäivää. Hän on neljäntenä. Tässä tulee mieleen vuoden 1972 Münchenin olympialaiset, jolloin suomalaiset ottivat Lasse Virenin ja Pekka Vasalan johdolla kaksi kultamitalia runsaan tunnin sisällä. Niin on tapahtunut myös tänään 30 vuotta myöhemmin Sapporon Domeissa. Ensin naiset parisprintissä ja Hannu Manninen säästää sitten mainiota kaksikkoa kultamitalilla. Sitä, jota hän on koko uransa jahdannut ja tietysti tunteet ovat pinnassa. Kyllä oli kerta kaikkiaan, pojat hoiti homman upeasti. Tämä on herkkä hetki monelle varmasti Suomessa. Niille, jotka ovat seuranneet urhoollisesti Hannu Mannisen uraa, sen vaiheita. Nyt hän on maailmanmestari ja mitä suuremman urotyön tehneenä. Se oli siinä. Ei tarvitse enää mietiskellä missä ja milloin se tapahtuu. Se tapahtui tänään Sapporossa Domen areenalla. Ja minä vähän luulen, että tapahtuu vielä toisen kerran täällä Sapporon maisemissa. Jos ei kolmannen kerran, niin meillä on nimittäin äärettömän hyvä joukko. Jouni Kaitainen tuli juuri maaliin. 14. Janne Ryynänen, sijaluku 17. Erinomainen joukko, erinomainen kilpailupäivä suomalaisille. Ja Hannu Urosta 82 kertaa podiumilla maailmancupin kisassa. Arvokisoja Lillehammerin olympialaisista 94 alkaen. 15 startti ja vihdoin kultamitali. Neljänsiä sijoja on ollut tätä ennen pari kappaletta ja suuria pettymyksiä. Nyt ei tarvitse muuta kuin hymyillä ja nauttia siitä, mitä on saavuttanut. Mitä tulee tuohon kilpailutaktiikkaan, niin nyt on tietenkin tässä vaiheessa helppo todeta se, että Kirhaiseni lähti omaan kuntoonsa nähden liian kovaa. Kaikki tai ei mitään peliä. Ei kestänyt. Viimeinen kierros, kuoleman kierros, ajoi seinään siinä ja maitohapot pääsi jylläämään. Sijoitus, hieno pronssisija, Anssi Koivuranta ainoastaan 6 sekuntia pronssista siellä 4. Loistava suoritus. Erittäin hieno suoritus Anssi Koivurannalta, kuten myös 2 vuotta sitten Koivurannan komea 6. tila sprinttikilpailussa, 16-vuotias nuorukainen silloin. Mutta siinä Hannu Manninen 17.4.78 syntynyt Rovaniemellä ja Ounasvaaran hiihtoseuran kasvattaja ja tietysti herkkä hetki valmentaja isälle Jorma Mannisen. Kyllä kovan kiitoksen ansaitsee myöskin Suomen joukkueen huolto- ja valmennusjohto, että tässä kun tätä listaa seurataan, niin vaikuttaa siltä, että itävaltalaisen kalusto ei ollut parhaassa tikissä. Suomalaisilla, norjalaisilla erinomainen suksi ja myöskin tietenkin kunnon ajoitus tähän kisaan, että tämmöinen suoritus on ylipäätään ja tämmöinen tulos mahdollista. Tämä on helpotuksen hetki. Ehkä se oli helpotuksen hetki myös Magnus Muonille. Hän tiesi, että hän on lähes ylivoimaisen tehtävän edessä, kun Hannu Manninen tuli stadionille 2 metriä ennen
häntä ja tiesi, että nämä tiukat kaarteet ja loppusuora, ne ovat vahvan suomalaisen Hannu Mannisen heiniä. Ja tätä tilaisuutta Hannu ei jättänyt käyttämättä. Ja kyllähän tässä selvä tilanne on, että kun muistellaan tuota mäkiosuutta, pari kertaa Hannu otettiin puomilta, oli useita minuuttien odotuksia, tuuliraon kyttäämistä. Pää piti hyvin, sai erinomaisen kilpailusuorituksen alle ja tämmöinen hiihto, niin voidaan myöskin pois pyyhkiä ne aikaisemmat menestymättömyydet arvokisoissa. Koskaan se ei ole ollut päästä kiinni, vaan aina joku ylimääräinen tekijä siinä, häiriötekijä, sattunut siihen päivään, siihen kisaan. Nyt Hannu näytti sen, että mistä mies on tehty. Siinä varmasti purkautui se painajainen, joka on ollut aivolohkossa jonkin aikaa. Pertti Tapolan radiohaastattelussa Hannu Manninen maailmanmestarina. Ja siinä Ruotsin TV ottaa jo haastatteluja sitten Magnus Muonilta, tämän päivän hopeamitalistilta, joka häviää virallisen tulosliuskan mukaan 3 sekuntia maailmanmestarille Hannu Manniselle. Björn Kirhaisen jää lopulta 29,5 sekunnin päähän voittajasta Hannu Mannisesta, joten hiihto-osuudella Hannu oli jälleen ykkönen ylitse muiden ja tällä kertaa juuri arvokisoissa. Tulostaulu, jota kannattaa katsella ja joka jää suomalaiseen urheiluhistoriaan. Upeeta ollut seurata tää, nämä harjoituspäivät tässä mäessä. Ei mennyt meikäläisiltä ihan nappiin. Se tason nousu, mitä että viimeisten harjoitusten jälkeen tapahtuu tälle päivälle, niin on jotain semmoista, mitä arvokisoissa tarvitaan. Tämmöistä venymistä, että näihin huippusuorituksiin yllätään.